äsken mentiin tarhaan. Jana. Nyt mä oon täällä maastossa metsäpolulla ja täällä on tosi kaunista. Nyt me laitetaan Patelle tämä satulahuopa. Ja me tultiin syömästä. Täällä tämä söpö. Tule tänne! Tule! Nyt me ollaan taas täällä terhoilla kuvaamassa heppoja. Nyt me ollaan lähes tallilta ja me ruvetaan pyöräileen kotiin. Tässä on vähän säätää tämän repun kanssa. Jonkun tämä. Ei toi nyt ihan tarkoitus ollut. Toi tepulee ja nyt se sai sen. Ja me lähdetään pokeen. Ehkä. Ja me saan tän. Ja sitten meidän pitää laittaa kypäräpäähän, mulla ei ole kypäräpäässä ja niin edespäin, mutta ei ole vielä valmis. En niin. Mun pitää laittaa kengän nauhat uudestaan. Mut sit me lähdetään kohta. Kohta, mut mä en kyllä todellakaan tiedä, tuleeko tässä nyt jotain postausta, kun saattaa olla, että me vähän säädetään, mutta tajuu. Nyt ollaan kotona. Ja kiitos kun katsoit.